miksi aina kuullassaan ollaanhan kavereita vaan Yhteisömme on täynnä inspiroivia ihmisiä ja vaikuttavia saavutuksia, jotka jäävät kuitenkin usein suurelta yleisöltä huomaamatta. We want to use this opportunity to celebrate each other and to reward the unrecognized accomplishments in our community. Voittaja on Lyra Virtanen! Sillä hän johti Trasekia 11 vuotta aikana, jolloin kukaan ei ollut kiinnostunut trans-aiheista. Mielestäni hän ansaitsisi elämäntyön palkinnon. Tänään mä oon aivan silmittömän rakastunut pakahtumaisillani meidän lempeydestä, rohkeudesta, ilosta ja resilienssistä. Teidän kanssa mun on vähän kevyempi hengittää. Jotta kaikille olisi selvää, että meidän olemassaolo ei ole mikään tragedia. Juhlia tätä yhteisöä ja tulla toistemme näkemiksi. Kiitos. Ei edes riitä. Mut silti se riittää.